Ongelmat olivat suuria myös 80 vuotta sitten. Etenkin perhe- ja väestöpoliittiset haasteet kaipasivat ratkaisijaa. Näin syntyi Väestöliitto. Liiton ensimmäiset vuodet olivat valistuksen ja perhepoliittisten uudistusten aikaa. Perustarpeista oli huutava pula. Toimitimme huonekaluja, astioita ja vaatteita niitä tarvitseville. Puolustimme orpo- ja avioerolasten sekä yksinhuoltajien asemaa. Taistelimme lapsilisäjärjestelmän jatkon puolesta. Perheet tarvitsevat myös apua arkeensa ja tärkeimpiin ihmissuhteisiinsa. Perheiden tueksi koulutimme kotisisaria sekä kehitimme avioliitto- ja sosiaalineuvoloita. Olimme edelläkävijöitä ja saimme aikaa muutosta ympäristössämme. Perustamamme asuntosäätiö oli alku Tapiolan rakentamiselle. Jo 60- ja 70-luvuilla puhuimme ehkäisyn puolesta ja aloitimme kondomien postimyynnin. Lapsettomuuteen tartuimme 80-luvulla, jotta jokainen voisi toteuttaa haaveensa perheen lisäyksestä. Myös nuoret ovat aina olleet toimintamme ydintä. Nuoria tukeaksemme avasimme ovemme, jotta jokainen saisi tukea silloin, kun se heille parhaiten sopii. Nyt ovet ovat auki verkossa. Moro, paska fiilis. Okei, no tosi ikävä kuulla, mutta erittäin hyvä kun soitin. Poikien puhelin, Nuorten Väestöliitto, Et ole yksin ja Kumita ovat toimintoja, jotka edistävät nuorten seksuaaliterveyttä ja oikeuksia, sekä tukevat kasvua ja kehitystä. Edelläkävijöinä haluamme olla ratkaisemassa myös huomisen ongelmia. Tuemme, edistämme ja tutkimme kestävää väestön kehitystä, ihmissuhteita, kehollista itsemääräämisoikeutta sekä jokaisen mahdollisuutta päättää lapsiluvustaan, niin Suomessa kuin kaikkialla maailmassa. Tuemme myös hyvää vanhemmuutta ja työn sekä perheen yhteensovittamista sekä maahanmuuttajien kotoutumista. Puolustamme ihmisoikeuksia ja maailmaa, jossa ihmiset löytävät yhteyden toisiinsa ja saavat nauttia elämää rikastuttavista ihmissuhteista. Me olemme Väestöliitto. Me olemme toivon, onnellisuuden ja ihmisoikeuksien asialla.